moi teille kaikille, Sonevi tässä. Nytten tulee jälleen videota. Tän videon aihe on taas jälleen sävyvideo. Nyt kameran takana on Fanni, voit sanoa kaikille moi. Moi. Mä en nyt jaksan laittaa mun kameratilintä tohon, koska monet on sanonut sitä, että mun kaikkia kikkoja ei näy. Mä kyllä hyvin ymmärrän sen, koska sitä kameratilintä sitä ei saa niin väännettyä, että ne näkyis, kun sitten jos se vääntäis liikaa, niin se puhelin tippuisi ja sitten ei olisi kellään hauskaa, mutta joo. Tänään mä kokeilen vähän tämmöstä erilaisempaa systeemiä, eli Fanni on kameran takana, mutta pidän puhetta, eiköhän vaan mennä videon pariin. Joo, eli soitetaan tästä ihan eka, tai ensimmäinen pallo ja aletaan vähän kikkailemaan, otetaan tuosta vaikka, viedään tuolta Jaanalta, viedään uudestaan ja sitten maali, sitten vähän. Noi, siinä oli kyllä mun mielestä aika nätti. Sitten voidaan ottaa ihan perus lämäri. Ja nyt mä toivon, että tää lämäri lähti vähän paremmin, koska siinä viimeisessä videossa ei oikein lähtenyt, mutta nyt lämäri. Siis mikä ihme tässä on, että se lämäri ei toimi. No, otetaan uusi pallo. Otetaan uudestaan, otetaan yksi eteen ja lähtihän se sieltä. Noin, sieltähän se lämäri lähtee. Rannani. Oho, no seinä. Se meni nyt ihan johonkin muualle, mutta nyt tulee auto, niin älkää välittäkö siitä, Fanni voi aloittanut stopilla. No niin, nyt ollaan tosiaan pallot haettu. Ja sitten jatketaan. Ei mennyt hyvin taas uudestaan. Nyt ei taas onnistu. Otetaan vielä. Ihan, että nää verot ei välillä laha oikein kunnolla. Sitten koitankin vähän erilaisempaa juttua. Eli mä vedän täältä. Yritän ainakin saada maaliin. Mä koitan eka rannarilla, että miten menis. Ja ei oikein. Ei lähtenyt, haetaan uusi pallo. Mä koitan itse asiassa tältä puolelta. Mä otan tästä yhden semmosen pikkusen eteen ja siitä sitten lämään. Tossa ja oi, pallo tolppaa. Pallo tolppaa. Sitten vielä vaan. Siellä. Juu, jälkeen välittäkö, että taas tulee auto, mutta jatketaan vaan. Ja mä haen ton pallon, niin jatketaan sitten vaan. Ja tässä otetaan nyt sitten. Ei lähde ilman veneen. Mä voit vähän suoristaa kameraa. Noin. Toivottavasti se kuva nyt koko ajan näkynyt vinossa, mutta jatketaan. Noin, hienoa.
Muutama kikka vielä ja muutama veto. Sitten tää video saa olla loppua, mutta mä haen vielä muutaman pallon, niin nehän on just. No niin, sitten vielä muutama kikka, sitten lopetetaan. Sitten koitetaan saada tällä pallolla oikea säilynä kulmaa. Oho, se ei nyt lähde mennyt yhtään siitä päinkään. Tässä on se tämmönen. Ja yksi pallo on vielä. Hyvä päättää tää video, mutta tämmönen video tällä kertaa. Laittakaa myös peukut pysyt, jotka ehdottomasti kanavaa. Ja hyvä kommentti on kelpaa. Ja mä toivon, että tästä sapevideosta olisi tullut vähän parempi kuin noista edellisistä. Mun mielestä tuntuu jotenkin siltä, että tästä olisi tullut parempi. Ja joo. Laittakaa nämä pystyt, jotka kanavaa vielä kerran, mutta kiitos kun katsoit jälleen videon ja joo. Mun on aika taas kiittää teitä ja joo, mutta se on se video vaan. Morjens!